No niin, tuli postissa käytyä tuossa hetki sitten ja hakeen tällainen paketti oli. Tuli lappu, että voi noutaa postista paketin. Eli tämmönen paketti. Ittekään en tiedä, että mitä täällä olisi. Eli avataan ja ruvetaan tutkia, että mikä paketti tää on. Ruvetaan tutkia. Mikäs tää on? Tässä on jotain tällaisia tarroja. Eli mitäs tässä lukeekaan? Aha, tuli jotain tarroja. Sitten täällä on jotain ihme. Tuommoisia tarroja. Sitten täällä on jotain tämmöistä putuakin on täällä aika paljon. Niin ruvetaan katselemaan, että mitä hittoa tästä löytyy. Mikä täältä löytyy sitten? En itekään tiedä, että jännittää kattoa. Mikäs? Onko täällä mitään muuta sitten? Hyvin on kyllä pakattu. Kiitos siitä, kuka tän on lähettänytkin, niin kiitos siitä. Hyvin on kyllä pakattu, ettei siinä mitään. Ja ei täällä oikeastaan mitään muuta sitten olekaan. Mitäs täällä on? Jotain chiliäkö täällä on, vai mikä tää sitten on? Joku tämmönen chili planch. Joku tämmönen chili juttu tää on. Avataan ja katsotaan mikä chili juttu tää sitten on. Ja sit on tää nyt aukee sit. Näin, no niin. Eli tän näköinen se sitten on. Ahaa, pitääks tässä itse alkaa kasvattaa chilejä? Jaahas, mites tää sitten? Kiitos meinaan lahjoittaneelle, että tässä tulee kyllä tarpeeseen tämmönen, että jos mä itse pystyn jotain chiliä alkaa tässä kasvattelemaan, niin tässäkö sitä aletaan sitten itse chilejä kasvattaa, vai mitä tässä pitäisi tehdä? Katsotaan ohjeista. Tässä ohjeissa sanotaan. Jaa, chiliä pitäisi alkaa sitten viljeleen chilejä. Kiitos meinaan, hienoa. Tosi meinaan upeeta, jos tässä aletaan chiliä meinaan tekee itse. Pitää laittaa tässä sitten taas sitten tuleen chilejä sitten. Jep. Kiitos meinaan lähettäneelle vielä kerran, että tosi upeeta. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.